yhdistetyn maailmankup päättyi sunnuntaina Öskonakhissa. Kauden päätöskisan voitti maailmankapin kokonaiskisan voittaja Japanin Akito Watabe. Eero Hirvonen oli 7. ja Ilkka Herola 8. Hirvonen, 22, oli maailmankapin kokonaispisteissä 6. kerättyään 755 pistettä. Kauden aikana Hirvonen ylsi 5. palkintopallille henkilökohtaisissa kilpailuissa. 6. tila tuli hänelle tutuksi Pyeongchangin olympialaisistakin hänen saavutettuaan siellä 6. tilat molemmista henkilökohtaisista kisoista sekä joukkuekisasta, tosi hyvä kausi. Kokonaisuudessaan tuli nostettua sijoituksia viime vuodesta. Ehkä positiivisin asia tältä vuodelta on se, että noissa vaikeissa mäissä, mitkä on ollut mulle heikompia, niin sai otettua askeleita eteenpäin. Hiihdossakin pieni askel taas eteenpäin, varsinkin siinä loppukireissä ja irtiottokyvyssä, se meni eteenpäin, kuin sitä vietiinkin eteenpäin viime kesän aikana, Hirvonen sanoi Hiihtoliiton tiedotteessa. Ilkka Herola oli maailmankapin kokonaispisteissä 10. 2 suomalaista mahtui siis 10 joukkoon. Herola ei saavuttanut itse itselleen asettamiaan tavoitteita ja olympialaiset oli hänelle suoritusten osalta pettymys. Herola näki kaudessaan kuitenkin positiivisia asioita. Kokonaisuudessaan kausi jo niin aika yllättävänkin iso steppi ladulla ja mäessä pystyi viime kauteen verrattuna tekemään parempia noteerauksia. Siinä mielessä ihan positiivisiakin merkkejä oli ja henkisen hyvinvoinnin kannalta niin huomattavasti helpompi kausi kuin viime vuosi kaiken kaikkiaan, summasi Herola. Arttu Mäkiaho ei vielä onnistunut nousemaan lähemmäksi maailman kärkeä, hänen sijoituksensa maailmankapin pisteissä oli 34. Leevi Mutru oli 47. Hannu Manninen 55. ja Leevi Korhonen 73. Suomen joukkue sijoittui maiden välisessä Nations Cupissa 5. pistein 2247. Sijoitus pysyi samana edelliskauteen verrattuna, mutta pistepotti nousi lähes 800 pisteellä. Maiden välisen kapin voitti Norja pisteen 5033. Suomen yhdistetyn joukkue on hyvin nuori. Päävalmentaja Piita Kukkonen totesi Pyeongchangin olympialaisissa haluavansa jatkaa joukkueen kanssa Pekingin 2022 olympialaisiin. Siellä Herola ja Hirvonen alkaisivat olla parhaassa iässään ja saattaisivat taistella kultamitalista. Vuosikymmenen alussa Suomen yhdistetty oli pahassa taantumassa, viime vuosina on otettu merkittäviä harppauksia. Olympiavoittaja ja maailmanmestari Hannu Manninen, jonka paluuura loppui tähän kauteen, totesi joukkueessa olevan samoja piirteitä kuin 1990-luvulla, jolloin hän oli nousemassa Samppa Lajusen kanssa huipulle. Lajunen voitti Salt Lake Cityssä 2023 olympia.